Minä en maailma ja tervetuloa tällaisen lyhyen tota, videon pariin. Eli, tota, kiitos kaikille 30 000 tilaa. Se on niinku ihan sikana. Mä en, en, en pysty tajoamaan. Pahoittelen, tämä green on vielä tämmöinen bukinen. Mutta siis mun piti tänään tehdä class video. Mutta just kun mä aloitin kuvaamaan, oli joku 5 minuuttia kuvannut. Bling, plong, kello soi ja tota... No, kello on jo nyt tota 5 yli 7, jos mä yritän sen saada, niin se ei ehtisi enää video tänään. Tei, tota, siis mä ajattelin, että mä tein nyt 30 000, 000, 000 tilaajan spesiaaliksi Q&Aan, koska sit ei mulla ole mitään spesiaalia videota, niin, ja siis niin moni ei niinku tie, tiedä musta paljon asioita. Niin tota, niin, mä ajattelin, että mä teen Q&A, laittakaa siis kommentteihin kysymyksiä, jos te näette jonkun kysymyksen siellä, mitä te haluatte, että mä vastaan, niin painakaa esimerkiksi tykkäysnappia siellä kommentille, niin mä niinku näen paremmin, että mitä te, mistä te haluatte, että eniten kysytään, ja mä siis tein, tein tota lähipäivinä siitä videon, niin mä ajattelin, että mä olisin siis mun Instagramon maanoite, toi pukaa vähän, nyt se kyllä veti vihreäksi, mutta niin, auto näkyy mun nimikin, joo. niin tota, Kannattaa käydä seuraamassa, mutta siis mä ajattelin, että mä olisin jonkun kuvan laittanut sinne ja kysynyt. Mä en siellä kauhean aktiivinen, mutta kyllä siellä väliin tulee, että mä olisin siellä kysynyt, mutta kun kovin moni ei niin kuin seuraa mua siellä. Niin tota, mä nyt päätin, että mä joudun tekemään tai joudun tekemään tämän sen videon, mut joo. Eli tota, huomenna varmaan tulee sitten Clash Royale ja sitten tulee jonain päivänä My Summer Car ja sitten G&A-video. Tässä on nyt, niin kuin, mä yritän nyt melkein joka päivä tehdä videon siis tota, mä siis tarkoitan sitä, että siis mä yritän saada, kun mä yleensä olen tehnyt joka päivä videon, niin mä nyt yritän päästä siihen takaisin. Siis nyt mulla on ollut loma, mä oon kasvanut ton koneen, tässä on ollut niinku ihan kaikkea. Niin tota, mä nyt toivon, että mä pääsen nyt taas niinku koulutarkkaan, mä oon taas energinen, yes, niin tota, pääsee taas sitten tekemään niinku, mulla nytkin tänäänkin mä härjestin 12-1 välillä, niin se on niinku, yes, että tota, siis mä kävin kaupalla ja sitten. Niin, että kello on aika paljon, ehkä mä lopetan, mun pitää opetella. Siis, että mä puhun sen asian ja sitten vaan lopetan sen, enkä ala selittää tästä tyhmää. Moi.